En tiedä, ei ainakaan maltti ole meikäläisen valttia ollut yleensä, että katsotaan miten käy. No joo, se olisi kesä taas. Ainakin kesäkausi. Lähdetään kankaan päähän jatkamaan harrasterallisarjaa. Nyt on perjantai 13 itse asiassa. Kello on 7:15 aamulla. Lähdetään ajelemaan. 600 kilsaa on matkaa, niin saapi varata koko päivän. Talvikaudella ei millään ollut kahdessa kisassa mukana ja voitin molemmat, mutta ei olla taikauskoisia, niin haetaan millahin kyyttiä. Lähdetään reissun päälle. Milla saapi kuvailla loppureissu. Otettiin Millalle oraa. Otettiin Millalle polkupyörä, niin saapi pyöräillä. Millä fiiliksin kartturi on kesäkauteen lähtenyt tai lähössä? Inta on kuin pienellä sijaan. Joo. Kyllä. Millä saapi kuvata loput tästä reissusta? Huomenta. Kello on kohta 6:15 ja tänään lähdetään rallireissulle. Mä käyn tuossa vielä 3 tuntia tekemässä töitä ja käyn Pyhäjärvellä ja Haapajärvellä mutkan. Ja jos sitä sen jälkeen ottais pikku nokoset ja pakkais kamppeet ja veis koirat porukalle hoitoon. Ja kai se tietenkin Tero pitää ootella kyytiä, että on kartturikin matkassa. Mutta ei muuta kuin tien päälle. Tällä päivää tuleekin semmonen 600-700 kilometriä autoratinsa yhteensä. Sillä mennään. Pääsenkö ohi? Siinä vähän isoveli mykäksi. Ei ainakaan vitosella, niin ei muuta kuin jyrryytin kaasupohjassa vitottoman hiasun. Kiitos. Parin tunnin välein kun jalottellaan, niin ei ihan kangistu. No. 5 minuuttia tuolla sisällä, niin meidät on piiritetty jo täällä. 250 kilsaa on tultu ja 3,5 on vielä jäljellä. Ei olla vielä puolessa välissä. Päästiin liikenteeseen. Ja yhdesti piti jo pysähtyä tuossa, että pysyy ajosiltakin mukana tuon tämän puolimaan. Että oli vähän vähän löysälle. Matkaa on 330 kilsaa jäljellä, aika alkumatkassa siis ollaan. Ja no niin. Käytiin hakkeen uudet hienot sponsorilippikset tuolta. Ei se niitä. Ei se halua näitäkään näitä. Meillä siellä kotopuolessa alkaa kevät pikkuhiljaa tulemaan, niin täällä se näyttää, että täällä on ihan
ihan kesä jo alulla, kun lehtää tekee puuhun ja pellot on jo vihreänen. Vähän oudon näköistä tämmönen pohjoisen kulkijalle. No mitä löytyy? No mä en tiedä, Pasi osteli kaikkia. Mä tulin vaan kantamaan. Aiko vissiin eskortin pistää kasaan. Kaikkea on. Pistää. Onko pikkupoika jouluaattona, Pasi? Sai vähän osia. Sitten ei olisi kuin lopun matkasta. Nyt kävi näin. Tästä ei päästy ohi. Tai päästiin me vähän matkaa ohi tuonne liikenneympyrään, mutta piti palata takaisin ostaa metrilakua ja pehmistä. Tero pitää tupakkitauon. Tämmönen lounas. Jos näillä pärjääs kankkaan pahaa asti, niin ei tarvitse syömässä tänään olla. Ja jälkiruoka menee ensin. Kumpi näissä nyt on jälkiruokassa tähän nyt? Sen voi ihan itse päättää. Kääntelee vähän päätä, ettei ihan paikallaan. Joo, nyt on kisapaikkakunta esittely kuvattu. Tämä kyllä on oudon näköistä, että täällä on niinku vihertää jo puuttaa, oikeastaan kellertää, kun meillä on suunnilleen lumeet sulanut vasta puuoksilta, niin tämä on kyllä hauskan näköistä tälleen pitkän talven jälkeen. Mitäs nyt? Nyt on kisapaikkakunta kuvattu. Lähettäänkö me hamsteri. Eurohamsteri, no niin. Käydään pikkusen kaupassa ja lähettää mökiin. Mulla on tuossa askussa toisessa. Askussa. Minä kävin askussa. Askussa taskussa. Tuolla on varmaan tämmönen 3 metrin tiputus, jos siitä kaa. Semmoselle. Satana oli lukin, ei mitään. Lukossa oli ovi mulla vessassa. Valot löin kiinni, niin en meinannut päästä veikseen. Aukasin nyt se ovi. Mä huomenna aukasin. Ei tää tarpeeksi monta kertaa ympäristöä. Niin, sun pallat on kuskilla. No niin. Katoohan. Mä joudun aloista, ettei sun tuota. Miten sä se auto? Kuvata pihaa? Kyllä maalla on mukaan. Eihän täällä haise paskaa. Ei haisekaan. Paljon. Millan haastatteluhetki? Tuleeko tästä joku... Pitäisikö tästä tehdä joku oma osio aina näihin videoihin? Millan haastatteluhetki? Siihen semmoinen oma intro siihen niin. Laittaa. Millan kyssärit tai joku semmoinen. Kyllä. Miten te olette valmistautunut kisaan? Mika vastaa eka. Ei oikeastaan yhtään mitenkään. Tai mitä muutoksia on niin autossa tehty? Metriäkkiä en ole ajanut Suomussalmen jälkeen. No aion mä kärrylle tietenkin. Auraukset on säädetty ja kesärenkaat vaihdettu ja öljyt vaihdettu. Siinäpä se. Me on vaan laitettu sorarenkaat alle. Mitkä on kisan tavoitteet? 10 sakki. En tiedä kyllä montako autoa meidän luokassa on. Eikö siellä 11 ollut? No niin, sitten 10 sakki. Se on se vähimmäistavoite. Ja en ole edes kahtanut, ei tästä ketään muita siellä on muuta kuin Ahoketoa ja Valakona ja Saku ja minä. Korvala vissi oli tulos. Siellä on vaikka ketään. Niin. Pitäisikö on heittää tuo hurjaksi ja sanota 8 sakki? No pistetään meidän tavoitteeksi 5 tai 6. 6 on realistisempi, mutta hyvänä päivänä 5. 5. sijaan voisi olla mahkuja. No entäs, kuka vie mökkimestaruuden ja minkälainen ero tulossa? Siis tarkoitan, että tätä kissaa.
Niin tätäkin saa. Niin. Tätäkin saa ajatellen pistetilanne. Sitä ei kyllä voi tietää. Ei se. Sakuhan se, jos vaan tiellä pyssy, niin varmasti meitä nopeampi todennäköisesti on ilman mitään ongelmia. Mutta tuota... Näyttäkää joku aika-arvio siihen välille. Aika? Aika-arvio? Niin. Mikä ero tuloksissa? Niin, että ei pisteeroa vaan. Ei, kun aika-arvio. Nyt me ymmärrettiin vasta kysyä. No niin joo. Kolmella. Kyllä. Tuota noin niin, 2,5 minuuttia Saku hyväksi ero. Onko Saku samaa mieltä? No se on semmonen... Alle 2 minuuttia se on ero. Mitä luulette? Onko reitit samanlaisia kuin Parkanossa oli? Ei. Parkanossa ei ollut yhtä asfalttia. Täällä todistetusti on. Niin, Mikahan ajeli mökille vahingossa pätkää pitkin, niin siellä oli asfalttia ollut. Minä en tiedä yhtään minkälaista on luvassa, mutta tuota, aika samanlaista todennäköisesti kuin Parkanossa, mutta jos siellä asfalttia on jossain välissä, niin tuota... Sanotaanko näin, että tuossa, mikä oli tuo sorapätkä, niin tien luonne oli hyvinkin samanlainen, mitä Kokkola SMR-rallissa Karhulahden tie, mitä ajettiin Annan kanssa viime vuonna se SMR-rallin jälkeen. Eli hyvinkin pientä joka suuntaan mutkittelevaa kylätietä. Mm. Eli minkälaisilla mielin sitten ajelemaan niitä reittejä? Malttia pitää kuulemaan ainakin järjestäjän mielestä olla, niin en tiedä, ei ainakaan maltti ole meikäläisen valttia ollut yleensä, että tuota, katsotaan miten käy. Niin kauan kuin uskaltaa. Katsotaan mihin se riittää, todennäköisesti ei mihinkin. No niin, seuraava kysymys ennen kuin paleluttaa. Viimeinen kysymys, missä jatkot? Mikä jatkot? Kisan jatkot. Mm. Euroviisufinaali ja Suomi-Latvia ennen sitä. Mm. Te olitte menossa katsoa jotakin. Me lähdetään Portion poissia katsomaan Suomen pelin jälkeen. Elikkä Siiliin. Siili-niminen baari on tuolla Kankaanpään keskustassa, niin sinne mennään. Kiitos. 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 Näillä mennään ja ei muuta kuin nukkumaan. Nukkumaan. Aamulla jatketaan. Kyllä. Kyllä. Ei tältä pääse. Se verrattuna noihin traktorirenkaissa. Tuossa on noissa uusissa kumhoissa tämmönen näin ja meillä on tämmönen tuo renkaankuvikyli. Joora. Ollaanko ekaa kertaa auttamassa Mikaa, kun Mikala jotain jäi, niin ei ole. No. Eipä sinne mitään. Tuossa olisi hyvä rallimutka. Vähän jousille, niin lähdetään ehtimään huoltopaikkaan. Huollon
Ollen eka homma. No. Pesetkö tuulilasi? Mistä saa kotulit? Suomussa ollaan. Mä en siellä matkaa, koska olette lähtenyt. Eilen aamulla. Eilen aamulla 8 aikaa lähdettiin. Missä te olitte yötä parkissa? Tuolla tuota... Jämijärven puolella oli mökki. Joo, niin. Ainut mikä voi olla, ne... Hyvä. 617 kilsaa näette rippimittari. No niin, niin. No, nyt. Sellainen taivas näkyy me. Pistä tän näin. Pistä teitä kuvaamaan. Siis teitä, ei teitä. Ei. Kyllä me kuvataan mieluummin teitä. Kun me ei. Siinä onkin kiinni ottamista. Ei kun siis teitä. Joku tie. Niin, tie. Tänä iltana mennään katsomaan tämmöstä. Jos jaksetaan. 12:30 yöllä alkaa keikka. Lentopallopelaajat ei voi ajaa kuule tuonne urheilukentän parkkiin, niillä pitää päästä jäähallin parkkiin. Niin, liikuntahalli olisi hyvä, kun siellä pelaata. Nyt kun sais perelaate sinne. Pidäpä sitä putkesta kiinni. Eikö vittu, se on tuolta löysänyt? Joo. Se on niinku tuolta legalaan. Kauempaa irissä. Pakoputko sen pörisen? Otetaan pakoputki poikki, niin tuppee äänämään. No niin, no se. Niinku ei muuten äänä mitkä. On mukavampi käsitellä sitä, kun se on lämpöä. Mennäänkö tämä pitemmin? Kokeilepa työntää sitä putkea. No onko se nyt siinä auki, mistä pitäis mennä pitemmälle? Kyllä. Näpä lyöntä sitä. Me eilen käyttiin, tai ei pojat ei käynyt, mutta minä kävin tuon tiilimööbelin sisällä. Älä mene meidän auto. Et mene sinne. No niin. Mene. Ei sinne. Ei joku kimalainen, mutta ei se silti ole kiva, jos se on tuolla autossa, kun näet mä ajan. Hei! Mä ajan rinkiä tässä. Nyt! Me sinä helvettiin siitä, no nyt siellä. No, se oli siellä tehdaskadulla vai mikä se oli? Meillä oli joku 88.7. Me niin läpi pääsitte ajamaan. 9.8? Ei. Häh? Tämä meni läpi, pääsette meni ajamaan. Meni läpi, kun... Eikä ne paljon kateilla. No ei oo. Se ei kiinnostu. En teko hirveä pörinä kuule, että irtoisiko meillä taas mukaan pakoputki. No joo. Millä me saadaan tuo pysyy? Mitä tuo irtosi taas tuo pakoputki? Laitetaan vaikka tämä. Yeah.
Junnen kanssa täällä lähtöpaikalla. Tää on se sama kysymys näilläkin kuin muillakin. Tuntuva Jessica. Tiellä ja oikeassa paikassa. Siitä se kesäkausi taas lähtee. Toivottavasti ei ole turhan takia tultu 600 kilsan päähän ajelemaan vähän rallia, että saataisiin vähän pisteitä. Mutta kun se piste, varmojen pisteen ajokkaan, kyllähän nää voit yhden varman pisteen ajaa. Mutta jos sä pisteitä haluat, niin sinun pitää kuitenkin kilpaa ajaa, niin tässä on malttia. Keskittymistä, sitä kun olisi. Omistasi hyvän keskittymiskyvyn, niin tiedä vaikka menisi ihan hyvinkin, mutta katsotaan. Mitä olikin? Ja vaan siitä. Kuitenkin on kyllä. Tää on oikeata lähtöä. No, sehän... Vittu mikä kivi. Ja oikeata lähtöä. Ja vasenta. Ja nykyiltä lähtöä vasenta. Ja siitä oikeata. Vähän vasenta. Ja oikeata siitä. Vasenta heti perään. Ja lisää vasenta. Ja oikeata. Lisää oikeata. Täältä oikeata. Vetoja vai. Ja vasenta siitä. Ja vielä. Ja maan. Melkoinen kivi oli sinne yhdessä. Kuntohan tuolla. Pitäis muistaa hengittää. Muutakin kuin nokaalla tuhista. Mihin minä oikein laittaisin nuo? Kun ne kaikki... 4, 3, 2, 1. Mene. Ja tuolta lähti ilmeisesti vasemmalle. Ja vasemmalle kiertää. Kiertää varmaan pitemmästi. No ettii. Kiertää se. Ja tuolta oikealle. Ja vähän vasenta. Ja tuolta lähtee sitten oikea. 5,7 tultu. Sitten vasemmalle. Maali ennakko oli siinä. Ja maalissa nyt. Miksi hän tuo tuntuu, että se menee jotenkin vaivaisesti tämä auto? En tiedä. Tai sitten se vaan tuntuu, kun pitkästä aikaa kesällä ajaa, niin, niin se valehtelee jotenkin. 114 olisi ollut huiputtu. Tässä on stoppi. Joo. Jatketaan. Joo. Siitä täytyy kyllä antaa propsia järjestäjille, että tämä lähtö ja kaikki huolto ja muut niin on tässä keskustassa. Yleensä ollaan oltu niin syrjässä, että siellä vaan ollaan. Mutta nyt niin kun, jos haluaa, niin voi käydä kaupassa ja näkee tätä kylämeininkiä ja näkee ihmisiä. Kun ei ne välttämättä ne ihmiset tuu sinne lähtöön, jos se on tuolla jossain syrjässä. Niin iso peukku. Tää oli hyvin järjestetty ja alue on ihan loistava. Asfalttikenttä, niin ei haittaa rapaa eikä likaa eikä mikään. Yes. Aivan se lentää heti oikealta lähtöön. Vasenta taittaa lähteä nykyltä. L-
lähti näköjään vasenta nypyltä. Sitten oikealta. Isikö suoraan? Oikealle lähtee. Nyt ei uskalla silloin. Nyt ei uskalla niin, sitten mennä noille nypyyn. Poikkeata täällä. On siinä 90 vasen. Ja päästä vasenta. Ja vasenta siitä. No niin. Nyt se sitten kaatu. Otetaan. Sattuuko? Ei sattu. Ei sattu. No. Hyvä, hyvä. Pääsikö jatkamaan? Ei. Ei tarvii jatkaa. Jaha. No ei sitten. Jatkamaan. Ei. Ei tarvii jatkaa. No ei sit. Tulkaa pois vaan. Kaikki on kunnossa. Tulee pihalle. Tulee pihalle. Tää kunnon No niin, ja näitä huollon ihania ajassa joita näillä tuloksia seuratessa, niin eipä näy poikki. Kaksi on tullut jo niiden jälkeen maali kakkosekalta. Missä pojat? Tää on ärsyttävin osio tässä. Oottaa, että tuleeko viestiä olla ajettu mehtään, autorikki. Kun ei tiiä. Seuraat vaan näitä tuloksia, että tulisivatpa ehkä jossakin vaiheessa. Aha, ja just sitten tulikin tieto. Ne on kaatanut. Tosi hieno homma. Onneksi ovat kunnossa. Auto näyttää vähän kärsineeltä. Mutta pääasia, että pojat on kunnossa. 2, 1, mene! Nyt myöhästyy vähän lähes. No niin, ja minä väistyn ajan. Ehkä vähän vasemmalle ja heti oikealle. Tuolta ilmeisesti tiputtaa vasemmalle. Ilmeisesti. Vähän enemmänkin näköjään. Näköjään. Tuota lähtee oikealle. Sehän meni hyvin. Se meni kohtuu hyvin. Näköjään. Löysitkö sinä Pasi puhelimen? Elä mene sinne. Tuu pois eestä, kun Mika tullut. Oh. Ja pojat on siihen, Saku ja Pasi. Joo. Ja oikealle. Ja oikealle jatkaa. Olikohan kaatanut jopa? En tiedä, tuolta vasenta. Ota vähän. Sorraa melko paljon tien. Ja vaan on tuolta vasenta. Se on tuossa, tuossa se muuttaa. Joo. Hyvin näki tästä. Ja oikealle siitä. Ja maali ennakkomerkki. Tämän me osattiin tämän. Joo. Ja maalissa on nyt. No, voitettiin me ainakin pojat. Voitettiin. Niin, olisikohanko jopa kaatanut perkele? En osaa sanoa. 6-4. Oliko ne pojat kaatanut? No oli. Kaksi kertaa. Katon katto ympäri. Et se Saku vähän eppälyttä? Saattaa vaikka mennä nuun. Me
Eka ajettiin tosi varovaisesti, kun ei ottais pitkään aikaa ajanut. Edelleenkin nuo jarrut on semmoset, että kun se on se poli niin pehemiä, niin ei oikein uskalla sillä on niinku... Ai ja toinen yritettiin ajaa tosissaan, vaan ei tämä paska kulesta on kovempi. Kyllä me vaan niinku... Erkkilällekin niin me hävittää, kun... Se ei vaan kule. Mm. Et jotakin pitäisi tehdä, mutta tuota kun ei tiedä, virittää. Tuossa se on, mutta mä en saa. No niin. Villa tuli kiinni. Joo, mepä lähettää ja koitetaan yrittää vähän kovemmin. Ihan vähän vaan. Laittaa jäähän Nivalan välistä. Nivalan sprintti jää välistä, mutta Nivalan ralli. Tää kattokin aivan lommoilla. Vähän vois taittaa ehkä niinku kärryn perään. Saisko sen? Viittä melkein varmaan tulee aika hyvin kaavaa mikäli. Jokkismies on aina jokkismies. Jarru! Jarru! Mennäänkö sieltä puhun? Tämä kääntyy. Tämä kääntyy, tämä rengas. Saanko sitä suoraan? No nyt saa. Tämä sitten lähtee sitä vääntämään. Ei mennä sieltä. Jarru! Jollakin saa käännettyä sitä rengasta koko ajan. Stop. Joo, menee se. Joo, meillä on tullut laittaa kyyti. Niin. Oikein paljon hyvää sää. Ei sinne vittu palata. Mitä nuolet oli sohvat ja kaikki tuo? Siellä olisi kaljaa ja lonkeroa saanut kuule päivän ottaa vai ei? Pasi otti yhden kaatokaljan, mutta... Minä en suostunut ottamaan mitään. Renkaat oli ykkösekon perusteella hyvät. Piti sitten. Sitähän hyvä video alun saapi. Edellisessä vlogissa sanoin, että turhaa hikistelyä on verran. Kuten nyt ensin tarjottiin kaljaa, sitten tuli jo lonkeroa. Kädet loppuu kesken. Maalissa nyt 102.75 maaliroppes. Joo. Se oli ihan kiva pätkä, mutta ei se varmaan kello sataa sinä yhtään mitenkään, miten me ajettiin. Ei varmaan. Tai siis näkyyhän se, että me ajettiin hittaasti, mutta muuta ei näy.
No, se on semmoista. Se on semmoista, aina ei voi. 5, 4, 3, 2, 1. Mene. Ja vähän oikealle sitten pasuuri tuolla lopussa. Ja, lähti selvästi vasemmalle. Joo, vasemmalle lähti. Ja jatkaa vasemmalle. Se meni ihan hyvin. Se oli aika yllättävä. Oli. Ja tuolta lähtee vasemmalle. Mutta tiukempaa. Ei oo. On se. Paljonkin tiukempaa. Ja heti samanlainen oli. Tontari. Ei oo, ihan vasenta. Kohta tulee se tiukka oikea. Mutta loivasti ja tuossa ennakkomerkki. 800 metriä maali alle. Tuota oikealle. Maali putkas. Ja maalissa nyt. Se oli mukava pätkä. Oli. Muutama oli hilikulla. Vähän oli hilikulla jo pari kertaa. Kyllä. Ja vähän, voi sanoa, että jos se olisi mennyt, niin se olisi varmaan kylelle. Ois se, mutta se olisi jäänyt, se oli varmaan se, mutta se olisi jäänyt kylelle. Oli niin hiljainen vauhti siinä, kun sai otettua pois. Katsotaan, mitä se tämä touhuaa täällä. Jaha, täälläkö on tiimi kokki? Tämä on äkkiseltään kaikkein pahin tämä näin. Oi. Mikä tuolla on tuo kuhmutus? Siellä on inkarkameran teliin. Se on painanut tuommoiseksi. Minäpä voin näyttää se inkarkameran telinne. Hänneltä... Ei tämä aukke, tämä ovi. Se on hauska. Se on vähän venähtänyt se jousi siinä. Tuolla on tuo inkarkamerateline. Niin. Se on painunut kattoa vasta. Tuo Ylikylätiimin pojilta ostettu joskus. Pasi on se ostanut. Nyt syömä. Mika ja Tero on siellä ilmeisesti. Olisikohan vitos vai kutos pätkänä nytten menossa. Niin, nekin sieltä jossain vaiheessa tulee tarinaa kertomaan, että miten meni omasta mielestä. Ja edelleen oikea. Olipa pahoja kiviä saunana tuossa. Ja oikea ja sieltä vasenta. Mutka sen lopun tehdä. Ja oikea. Jatkaa oikealle. Nää tuolta vasemmalle, siinä onkin maaliennakko jo. Jaa oikealle kartta. Ja vasen perä. Maalissa tyhjys. Se oli aika hauska pätkä. Oli. Semmonen niinku vauhtia ja vaarallisia, no ei vaarallisia. Vauhtia ja semmosia mukavia mutkia ja tommosia. Kivoja. Joo, kyllä. Kilometri vähän reilu maan. Ja vasemmalle kiertää, sitten heti perään lähtee oikea. Ja tuolta lähtee kiertää oikealle ylös. Maalin ennakkomerkki. Ja vasemmalle. Maalissa nyt. Nonni. Ekkoot kiitos. Maaliin päästi. Maaliin. Sehän se ainoa tavoite. Kyllä. Pärjätäkin joskus vois. No pärjättemme Suomussa lannella. Missä vitussa välissä nää 120 vähän reilua työntä? No siinä välissä justiin. Tässä on stoppis. Joo. Auto näyttää ehjältä. Tämänkertaiset voittajat saapuu. Kyllä. Vaikka, ja pisteitäkin saatiin ihan hyvin, vaikka tuota körryteltiin koko ajan. No se on, kun ajaa varmasti maali. Siellä oli muutama läheltä piti tilanne. No niin. Liian lyhyitä nämä rallit.
Vitoisella ja kutosella alkoi vasta maistua tämä homma. No. Mulla maistui ykkösellä ja kakkosen alussa. Joo. Nelosella oli niin lipsattu. Pikkusen lekaa ja sitten maali, ja kittiä ja maali. Tännekään ei tarvitse kuin 7 sentin kerrosta kittiä tänne kattoon, niin se on saanut. Ei saa, siihen tarvitse, kun hytissä käy pikäet suoristamassa, niin sehän pomppuu vaan paikalla. Niin se tietysti. Oliko sieltä rimmoa mennyt? Hän meni liian korkeaa. Et puolet siitä on tänne tavallaan. Nyt lähdettiin rallin jatkoille tuonne keskustaan. Muitakin kainuulaisia ei lähtenyt kankaan päähän, niin pitäähän se mennä kahtomaan. Orkesteripojat lallatteli. Kuski vaihtui kotimatkalle. Kotimatkalle. Ei tämä kotimatka on, mutta mökille. Jostain syystä. Huolto hoitaa kuskin hommat yöllä. 10:50 on kello. Ei paha. 9 herätys, niin kerkee hyvästi nukkumaan. Muutamat onnittelut. Kato, jänis. Jäniskevennys saattiin tähän nipidiin. Muutamat onnittelut tuli ensimmäisestä rallikaajosta vielä tuolla kuppilan puolella, niin kyllä lämmittää mieltä. Ai minun mieltä. Huollon mieltä ei lämmitä mikään kyllä. Keikka lämmitti. Kyllä portti on pois jossain. Niin kuin fanit saa hikkoontumaan. Hyvällä tavalla. Fyysisesti ei Miksi minä ajan täältä? Minä ajan ihan väärin. Minä en tiedä miksi sinä ajat. Halusitko sinä mulle näyttää tämän kirkon? Tämä meni ihan lekkeriksi. Onko täällä kettä? Kotona. Tietokone on jäänyt mulla päälle. Täällä kenttä on ollut. Löit sitten ihan kun. Joo, mennään nukkumaan. Aamulla jatketaan. Päälle, päivien. Pitää suttaa rekkata pilaa. Ei tämä suttaa. Vai eikös hän hattu, jos mä tämä Eko voi heittää Facebookiin? Varppamista. Ai. Tuliko varppale? No, tuliko varppale? Ei tullut varppale, kun muuten vaan sanoo. Joo, romut on kyyvissä, niin lähdetään kohta kotiin ja kohti. Kokeillaan tuossa vielä, että miten käypi, jos kokeillaan startata pössöä. Vaan. Kiviä tippuu takapäin. No. Kunnossa kuulostas olevan. En nyt suoraan sitä vetoksi. Mies ei ole sitä vetoaksi. Voluttaa vaan tippuu koko ajan lisää, kun moottori rupesi tärisemmän. Jonkun verran ottaa multa. Kello on 10:30 nyt, kun lähetti. Ei muuta kuin kovaa ajoa. Mitähän nämä suunnittelevat? Jääkö taas jotain?
varmasti unohtuu jotain. Oliko niitä kukkanuta omia lukkoon tuossa mökissä? Minä. Ja mihin, missä auva on? Laatikossa. Onko etuovi lukossa? On, kaikki on lukossa. Okei. Okay. Tuli hommia. Ei voinut soittaa. Käy vähän syömässä. Ihan vedeltä maistu. Mikä? Limppari maistu ihan vedeltä. Kumpaa sä otit? Kumpaa? Siellä oli 8 paata. Pyöri ja mermi tuli syömään. Saapi se tulla. Saapi. Minun puolesta saa. Ah, ihan. Tassu Mäki Motorsportti lähti samaan suuntaan. Mitä nyt lähti? Piti siihen pistää erkkaantoon, mutta lähtivät sitten näköjään kuitenkin samaan. Olin sanomassa, että lähtee eri suuntaan, kun aikovat erkkaantoon, vaan näköjään täältä lähtee yli Vieskaa kohti. Otetaanpa seuraavassa risteyksessä uusiksi. Tassu Mäki Motorsportin pojat jatkaa oululaisten suuntaan ja aina niillä on lyhyempi kotimatka. Oli. 1342 kilometriä tuli trippimittariin tällä reissulla. Aika kevyt reissu. Päivä auton penkillä. Mitäpä sitä muuta kattekin. On tämä vähän hölmön hommaa lähteä tuonne etelä, mutta sitä kun intoa on, enempi kuin järkeä, niin sitä käydään sitten ajamassa tuolla autoa nurin. Jossa Pirkanmaalla vai Satakunnassa, missä me oltiin, minä edes tiedä, me oltiin niin. Että mikä valo teillä? Me oltiin niin etelässä, että en edes tiedä, missä, millä alueella on kaajettu auto. Mutta täällähän on lumi sulanut kotona. Täällähän ei talvesta enää ole tietoakaan. Tämäkin oli ihan lumeessa, kun lähetti. Kahden viikon päästä olisi Nivalassa sprintti, sinne ei kyllä kerkeä laittaa, mutta katsotaan jos kesäkuussa ajettaisiin joku kisa. Pidetään vielä kalenteri avoinna. Viimeistään heinäkuussa ajetaan seuraavan kerran, eli Nivalan harrasterallisarjan osakilpailussa. Tehdään pikku pajoitusvideoita tässä kisojen välissä, niin saadaan jonkunlaista matskua. Järjestäjille iso kiitos kilpailusta. Oli hieno tapahtuma sen verran, mitä kerkesi itsestään kokea. Ja hyvä, että on ihmisten ilmoille viety tuommoinen tapahtuma, että ei niinku esimerkiksi lähtötapahtuma, niin ei ole missään soramontun pohjalla tai teollisuushallin takana, että tuo oli iso bonus tuo, että ollaan ihmisten ilmoilla ja huoltopaikat on ihmisten ilmoilla, jäähallin pihalla ja muuta, että ihmisiä paljon oli kahtelemassa autoja ja reittikin oli mukava siihen asti, mitä kerkesi ajaa, että kaikin puolin varmasti muidenkin kuskien mielestä oli hyvä tapahtuma. Ei ole ainakaan kuulunut mitään nurinaa, narinaa muiltakin kiskoilta, kuskeilta. Että varmasti muutkin tykkäsi.
mutta eipä siinä muuta kuin ruvetaan pössöä pajottamaan pikkuhiljaa ja kahtelemaan, että mihin sitten lähdetään seuraavana ajelemaan. Ei muuta kuin ensi kertaa. Mistä asti minä aloitan? Se sanoo, ei. Mutta aloittaa. Mikä rallia? En muista tuota... Ei me ottaa ajettu tehdä hirveästi muuta kuin... Ei oo. Laitettu sorarenkaat alle ja... Siinäpä se on. Jos joku koko kaavan pysyy tiellä, niin siitä nyt tää loppukaavan, niin siitä nyt ei oo varmaan epäselvyyksiä, kuka sen vie. Mitä ne kaahaa tuolla? Kunnon rallia. Ajaa sinne vähän hiljempaa. Pieni kylätie. No, tämä meidän kysyy tuu uudestaan, niin siis tarkoitan nyt tätä kissaa. Niin tätä kissaa? Niin. Täällä on kylmä. Täällä on kylmä. Täällä sinun kertoo, että nää kysyy. Eikä ota mukaan takarenkka tänne sihauki kiinni. Oh. No niin, me arvoin. Niin kuin vaikka tää... Mikä saa? Mikä vittu tuolla on? Mikä? Näkyykö punaisia silmiä? Pisko sieltä. Joku siellä on tuolla perässä. Tässä on tuota parvekkeelta kautta. Joku siellä parvekkeella hiippaa. Nyt on kesäkausi korkattu. Miksi mä tein näin? Kesäkausi.